Ei kun hypätään tästä rekan kyytiin, kun se on itse hiemanen ratissa, niin painetaan. Työnnet vaan jalan tonne ja sit lopettais vääntää. Se on vähän niinku nikamavikainen laama toi ratin putki. No niin, tämmönen tää on hyvä. Mähän voin tässä vähän katsella, täällä on tällaisia säilytystilaratkaisuja. Tänne mahtuu jotain, ei sinne mitä oikein pulloa tässä pystyy sellaista, mutta jonkunlaista tilaa on siellä. Ja täällä on myös, täällä on oikein venttiili, niin tän saa jäähdytetty ja lämmitettyä tän tilaa. Tämähän yläkabiini saa tutut kamppeet. Sitten on täällä on jotain tämmöistä oikein niinku jäätävän, ei mun kotonakaan näin paksuu sängypatio siihen, mutta se onkin tietenkin henkilökohtainen ongelma. Tää on nyt kiireiset menee siellä edeltä. Ne sanoo, että tähän saa sitten erilaisia kameroita tämän kylkiin, mutta perus peilivarustus on tää sama. Paikkaa vakionopeudelle. Siis kaksi muistipaikkaa, S1 ja S2. Sitä ei oo muilla vai? Ei oo. Mulla on vain yksi. No ei tää mittarista on pysynyt samana, että tähän ei oo tullut digitaalit mittaristoa. Niin, tää on aika paljon entisellä, että tuonne on tuohon. Tuohon sä saat kännykän kiinni. Joo. Ja vähän uutta näyttöä siellä. Ja tämähän tää Renault Traxcom juttu muutenkin mielenkiintoinen, kun näähän on periaatteessa aika teknisesti samoja autoja kuin Volvo. Että vaihteistossa on vähän moottoriohjauksessa eri ohjelmat sisällä, mutta rauta on samaa niin kuin varmaan runkopalkkeja myöten. Mutta sitten suomalaisia asiakkaita on paljon sellaisia, että se on Volvo, Scania, ehkä Mersu, mutta sitten nämä harvinaisemmat merkit, niin niitä ei oikein sit uskalleta ottaa. En mä tiedä mikä siinä on, onko se imakokysymys. Tämä on aika konservatiivista tämä kuljetusyrittäjä. Niin. Parempi polvihan katsoo tietysti sitä lasketa, mutta onko sillä väliä nyt sit minkä, millä autolla ajaa? Ei sillä väliä tietysti olekaan, mutta mutta on siinä perää totta kai. Ja niinhän se on muissakin Pohjoismaissa, että mikä erityismarkkina-alue on muuta kuin sijainnin puolesta. Mutta